Okay. Okay. Cigar Gypsies smoking again. Hi. Hello, and Hello. have to say thanks for Ian Cigar Scorpion from Virginia to sending us these Yankee cigars. I have the Gurkha Beauty Double Perfecto going on, and I have a Platon 4000. It's not actually from that order, but American anyway. yes, thank you, Ian. Smokes are good, you know, and we are now at As you can see, yes, we are at the Gypsy camp. yeah, Smoking. only official Röseranta. Smokes are good, and we have the what was the name of the food today? Pit roasted pork. We have rosmapaisti in Finnish. In there, under the, you know, metal plates. Yes. Sorry about the yard. It looks a little bit like a gypsy camp, but Maybe because it is. yes. So, this is kind of an introduction to our making a pit roasted pork video, which you will be seeing after this introduction. Yes, and once again, thanks Ian for the cigars. It was a long process with the customs and everything, but now they are here and it tastes very Yeah, good. I've been smoking some of the cigar from that US order, and have to say that the Churchills from Bender Ender packets aren't so good. Maybe when you're golfing or working, that's good, but the other cigars, the Fat Camp especially, I like those. Yes, we have to say that the Bender Ender 80 package, never order that anymore. The Cuban sandwich style cigars, I can roll better cigars myself. Don and Skede, we don't recommend those. Okay. But anyway, we take smokes and let's see again. Yeah, you watch the pit roasted pork video now. Okay, thank you. Bye. Mitä pitääkö tässä jotenkin kommentoida? Selittää. Kyllä kannattaa. Nyt tehdään tällaisia viiltoja tuohon possuun, että sinne meni vähän makuun sisälle ja ehkä kypsyisi vähän kivemmin. Mä en ole tässä ihan pro, että voi korjata, jos sanoin väärin. Tää on just näin. Meinaatko heittää tän kansainvälisille kanaville? Ehkä tekstityksellä. Sitten vähän suolaa tossa. Pieni pinta suola. Tää arviolta Kilo. 2-3 ruokalusikkaa Kiloa. kautta kilo. Sen verran, että sitä nyt on siinä. Voi painella sitä maustetta tonne koloihin. Sitten sitruunapippuri. Pippuri meni. Pippuri meni sinne. Sitruunapippurin maut. Vähän vähän niinku kaveriksi. Ja siis rosvapaisti jollain tekemässä. Joo, sitten tästä nyt on. Hieno juttu. Mietinkin, että näyttää vähän, että tässä tehtäisiin jotain pasta bolognese, mutta Ei oo. hetken olin väärässä. Sitten vähän tosta kyltiin sipuleita. Siinä on punasipulia ja valkosipulia, ne on kuorittu ja sipulit on laitettu vähän pienempään palamaan. Valkosipulin kynnet saa jäädä kokonaisiksi. Ehkä vähän niitä voi murskata silleen, että sieltä valkosipulin tulee makua. Näin. Sitten se täytyy kääriä Joo. silleen, että se liha niin pysyy siellä. Suoritetaan kääriä. Näitä foliokerroksia tulee sitten muutama. Saatamme se ruveta tossa nyt. No, tehdään toisen. Kuten kaikissa kokkeissa, niin pitää olla vastaankäymisiä, että saadaan vähän draaman kaarti tähän näin. Kyllä, Sitten pitää kertoa joku hyvä tarina siitä, miten on ollut vaikeeta. Kaikilta sukulaisilta on kätkenyt jalka ja
Siinä on syönyt tätä ruokaa. Eniten mä mietin tässä sitä, että missä on ne paikalliset, jotka tulee sitten nauttimaan siitä ja viinilasin ne sen kanssa naureskelee siitä, kun me tarjotaan tätä niille. Niin tuothan on tulos toi. Joo. Mun tulee, se tulee käydä hakemaan asemalta, niin kuin kunnon ruoka-asemat kuuluu. Käydä hakemaan ruokavieraat. Joo. Vähän sitä liimaa kesti mukana. Tässä vei hoitaa. Sieltä tulee yksi helvetin nälkäinen. Ruokavieras. Joo. Ihan varta vastaan. Niin päin. Vieläkö yksi? Laitetaan vielä yksi. Se heitetään vähän vastamäkeen. No niin, folio. 100 metriä folioa on saatu käytettyä. Kaikkien maailman alkuasukkaiden hyvä. Niin. Nyt lihat uuniin sitten. Eli uunina toimii rosvopaistin kohdalla tää kasa tässä. Tää kuoppa siis. Tässä on jonkun verran poltettu puuta ja päästään tähän tilaan. Täytyy olla hyvä hiillas. Me ei nyt hätäisinä, niin kuin rosvopaistin kanssa kuuluu olla, niin heitetään noin tolleen tohon ja annetaan vielä päällinuotio hetken aikaa palaa tossa. Mä mietin, pitäisikö noin palavat kapulat heittää tuonne reunoille, vois tehdä sillä Heitä sinne. vähän niinku tollain. Tää voi tehdä paljain käsi jos haluaa, Joo, mutta ja tää on oikea nuotio. Niin. Mutta ei ehkä suositella kuitenkaan. okei. Vittu, mut tarvii kylmä. Tarvii juoma. Ehkä tulee aika kuuma. Joo, ei siinä mitään. Sitten tehdään liha ja hautaus. Sukkisauvat otetaan pois tässä vaiheessa. Joo. Palaminenhan tästä loppuu nyt, kun noin peitetään. Joo, kyllä. No niin, Heitetäänkö me hiekat vielä päälle? joo. Sitten peitetään kuoppa. Kovaa duunia. Tää on saatana. Joo. Ei me enempää voida tästä tehdä, se on nyt se jää sit ihan. Oma onnensa nojaa. Joo, nyt se jää sinne. Se lähtee elää omaa elämäänsä. Joo, tässä on hyvä olla tää vähän tällainen hiekkainen tää maani. Sopii hyvin tähän. Neljä 5 tuntia ja Joo. lopputulos pitäisi olla aika taattu. Joo. Vähän taputtelua. Sen voi sanoa, että mikään ei pala enää siellä. Noniin. Päivän safkaa tietysti. Ok, paistilämpömittari näyttää, että ruoka alkaisi olla pikkuhiljaa valmista. Joo. Se on nyt. Kokki kaivaa nyt. Pullan. Joo, ei muuta kuin uunin lukku auki. Kokeile meritä kädellä tuossa.
kone käytetty. Moottoritilaa ehkä käytetään. Siinä jäi vielä hiilet seuraavaan rotunpasti. No niin, nyt näkyy jo paljon. Joo. Jumalauta. Mustalaista perusruokaa. Tää. Käy toista kätköä kaapimassa. Ai. Voisin ounastella, että on ihan hyvä kyllä, että näyttäisi vähän. Näyttäisi vähän. Eikö se ole uskomaton tuoksukin? Tiedän. Tohtuu hyvälle. Mitäs se, mitä me on tänään tehty? Ai. Siinä on vähän niistä valmista tavaraa. Jumalauta, kyllä täytyy sanoa, että tää taisi onnistua ihan just millillään. Pidätkö sitä lautasta vähän nyt? Kato, jumalauta, ratkeaa tosta, kato. Nyt on kyllä, täytyy sanoa, että on ihan, näet sä? Joo. Aivan jumalauta, tää onnistui kyllä nyt, tää on ihan pommi. Yeah, that's how you make rosvopaisti.